Päivää. Mä olen nyt täällä. Lähdin vähän kattoon meidän mettälle. Perän mettälle vähän tänne mettäautotien varteen. Niin, tää on asfaltti. Asfalttitie. Ei täällä niin viitti miten sorateitä kulkee mettissä. Niin täällä on hyvä kuljeskella sitten, mutta tässä nyt kun mä pääsen vähän vauhtiin tässä. Hyvä kuljeskella täällä. On asfalttitie. Vähän harventoa tarttis täälläkin. Täällä on kääntöpaikka. Elikkä tämmönen. Tämmönen paikka. Joo. Polttopuuta olisi tosko kaikki keräisiä. Joo. Eipä tässä muuta. Moikka.